miinus aukeaa helppo yli ja lairastissa vasen luohilla 3. Pitkä oikein 2 vasen nopealla. 4. Vasen tiukkaristen tolppa isolle. 70. Helvetin pitkä oikein loiva tolppa lopun yli 5. Oikein täysyli. 4. Vasen laita nyt täys hyppää 5. Nyt oikein täys hyppää 120. Oikein laita nyt täys miinus. Hyppää 140. Vasemmalle 6. Pitkä vasen tolppa. Rako. Ja oikein täys miinus tolppa. Heti nyt. Ja vasen helppo. 9. Hyppy vasen eri pois. 61. Hyppy pitkä oikein miinus. Hänää. 4. Pitkä vasen loiva. 200. Pitkä vasen eri virraa K2 yli. Ja lyhyt oikein eri 7. Oikein 4. Pitkä vasen eri virraa 4. Vasen tiukka pois. Ja oikein esi. Nyt vasen täys miinus. Ja nyt 4. Vasen loiva. 4. Pitkä vasen M. Älä kierrä virraa tilaa. 6. Vasen laita nyt 4. Nyt oikein nopee. 5. Oikein täys. 206. Pitkä oikein M. 41. Pitkä vasen nopee pois virraa. 7. Nyt vasemmalle 2. Lyhyt vasen eri älä 6. Odota oikein miinus risteys urat. 3. Oikein älä ja vasen älä. Heti pitkä hyppy täys. 200. Hyppy täys hyppää maalle.